Niin, morjesta! Se on Teri täällä näin. Tervetuloa Garden Warfare 2 multiplayer betan pariin ja multiplayerista puheen ollen. Mä ajattelin, että me mennään tässä jaksossa sitten siihen monin peliin, niin kuin mä puhuin viime jaksossa. Ja tässä oli aika paljon pelattavaa, että katsotaan mitä täältä löytyy. Multiplayer portal, battle against all other players online. Just activate the portal ja jump in, okei. Okay. Hypätään ineen niin sanotusti. Multiplayer, kyllä, select. Turf takeover. Mikäköhän tää on? Tätä mä en oo kyllä pelannut. Suburbination. Tää voisi olla mitä me voitaisiin tässä jaksossa ainakin pelata. Tää on se, missä on kolme niin sanotusti lippua, tai gardens, tai graveyardia, mitä pitää vallata sitten. Eli kolme lippua. Eikö tässä mukaan enempää oo? The ultimate battle of suburbia, mix of both herbal assault and card. Niin juu, eli tässä on molemmat. Molemmat löytyy, mutta tässä ei oo erikseen sitä Team Vanquishia, vaan tuleeko sitten myöhemmin myös unlockkaa niitä. Mutta anyway, mennään aluksi tähän Suburbinationiin ja katsotaan mitä tästä tulee. Suburbination, Frosty Creek. Ja kattokaa kuin nopea täällä tää mapi. Mä äsken pääsin ihan kesken eräseen matsiin, niin se latas aika kans nopeasti siihen, mä liityin. Mutta mä otin tosiaan niinku turpaan siinä ihan satanolla. Hetkonen, miksi pystytään nyt liikkumaan jo? Kattokaa, me pystytään liikkumaan heti. Take those zones. Lumimappi, no tähän sopii nyt meidän teemaan, kun meillä on Suomessa talvi vihdoinkin. Vihdoinkin on niinku talvi. Suomessa, miettikää sitä. Oh, impi, nää impit kyllä vei niin satanolla oikeesti. Äskösessä, ne tilas koko ajan siimekkejä, mä en pysty tekemään mitään niille. Uikamalla. En mä meinaa osuu siihen millään. Ui, eka tappa. Ei, se oli assisti. Meinasin sanoa jo, että eka tappa. Kaikki pelaa näillä impeillä, ne on niin pirun nopeita. Niillä on kyllä niin vähän healthia, jaha. Sharen Vanquish. Tuo näyttää niin siistiä, että on kustomointi, miksi mulla ei tommosta? Mä en oo vielä kyllä pelannut. Mikä toi on? Haluaisitko sä kuolla? Kiva kun ei tiedä, että mikä niinku voittaa minkäkin. Hei, miksi mä pystyn ampumaan tätä singoa? Voi mä tapoin se! Eka tappo tässä näin. Vähänkö siistii? Okei, tää on meidän hallinnassa. Hyvä. Otetaan se kokonaan. Noin ikkää. Sitten pyöketään B:lle. Tuolla on kyllä niin paljon vihollisia, että mä haluan mennä tänne. Heitä tonne tää airstrike. Katsotaan. Toivotaan, että joku kävelee siihen. Ei tapahtunut mitään. Ui, kun sieltä tulee joku tommonen. Kokeillas tätä näin. Ui, ei se osunut ollenkaan. Oliks tää nyt, tää oli se Hero Class tai joku vastaava. Ui, mä sain se. Ja impi vei meikäläisen. Kattokaa sitä, se on ihan hassun näkönen. Siellä oli Sticky Explode palo, pitää kattoo, että B:llä on sen, niin ei me siihen kuolemaan. Onks tossa zombeja? Ei, ne on omia. Ne on omia. Hetkonen, se on kaktus. Okei. Okay. Siitä kuuluu ihan samanlainen ääni kuin tosta Garden Warfare 1, sillä onko se toi Foot Soldier, mikä on toi tuliklässi. Kyllä, onko se Centurion? Kuuluu ihan samanlainen ääni. Hetkonen, millä mä rektaan tää? Get rekt! Kattokaa kuin nopea toi tappaa. Miten sä niinku saat tapet... Aha, ei se ollutkaan se. Code Corrupter. Tää on tää hero-karakteri. Ja tosiaan gameplay ei tule olemaan mitään niin kuin, tosi mahtavaa, eli vielä niin kuin, opetellaan, että miten homma toimii tässä näin. Vaikuttaa timpit kyllä vielä aika satanolla. Ei tässä tonne airstrike. Mene ihan päin peetä. Ei, osukse! Taisi vähän hipasta. Hui kamala. Näkki karku. Mä äsken joonasin siihen keskeneräisenkin. Nää vei niin hyvin meikäläistä. Jui. Kattokaa nyt! Impakata! Se pystyy siis tuolla pyörimisliikkeellä ampuun ylös. Okei. Selvän teki tuolla vihollinen.
Tää tuntuu niin jotenkin oudolta, kun sä et tiedä, että voitatko sä tulitaistelun. Car Warfare 1 sä pystyt niinku kertomaan, että voitatko sä suurin piirtein sen tulitaistelun vai ei. Fiuuu, kamala impei tulee niin hirveä kasa. Otappa siitä. Ei ottanut siitä. Kuole. Kuole nopeammin. Hyvä. Kokeillaan revaivaa toi. Joo, tässä pystyy vielä jump revaivaa. Hyvä juttu, hyvä juttu. Noi. Wow, zombies guys are pretty good at this. Kyllä, ne vie meitä kyllä 100-0. Kokeillaan yllättää tää kaveri. Ei, osu se vissi, mutta ei se kuollu. Hei, food shop. Aha, se meni kuolemaan. Saisinko ton tuolta noin? Come on. Come on, ei sulla ole niin paljon healthia jo. Tuu tänne! Noi, mä sain sen! Vitsit, sillä oli paljon HP, mä muistan singolla tai mikä toi nyt ikinä onkaan ton ase, ja se ei kuollu siihen. Hui? Hui? Tää vaan tuntuu niin oudolta, kun siis noi impit vie niin 100-0. Ne on niin pieniä, niihin on niin vaikea osua. Pelas tosta. Ei varmaan osu mihinkään. Kattokaa nyt siellä, kuuluu toi pyörimisen ääni. Hyvä ruusu, hyvä. Sekin oli assisti. Mistä mä otan osumaan? Noo, se tulee ruusu. Noo, se tulee siimekki sit. Tulee siimekki äkki. Noni. Splash damage tuli niin paljon. Noi on kyllä niin OPeita. Nyt mä sanon sen. Ne on OPeita. Mä sanoin edellisen jakson, että ei ne varmaan kauhean OPeita. Siinä on se tietty aika. Ne on OPeita ihan selkeästi. En tiedä pystyykö toi sitruuna sitten jotenkin. Se on vähän niinku vastine sille, että sen pitää pystyä ottaa. Ottaa paremmin sitten niiltä vähän lämää. Ei, eikä food salt, niin saisinko sen tapettua. Come on. En saanut. Ai se ei mukaan tappo, mutta ei se ampunut mua. Mitä ihmettä. Huijaa. Go. Sieltä tulee imppi. Piru viekköö. Me kyllä hävitä. Kokeillaan sitten zombi. Uikamala. Ei, miten se vei mut taas tulitaistelussa? Aha, se oli tämä näin. Se oli tämä kaveri. Mä luulen, että se Food Soldier vei meikäläisen. Nää on aika pro-pelaajia, mitä täällä niinku on. Mä olisin olettanut, että täällä on paljon paljon huonompi. Mä oon näköjään se huono osapuoli tässä näin. Ei tosta asti huute. Terve. Noi. Kato. Ei se räjäytti itteensä ilmeisesti. Vai sain mä se? En mä sitä ilmeisesti saanut. Taas täänä. Ui, ei otakaan varmaan haltu. Come on. Ui, mä sain se. Nice. Sieltä tulee imppi. Eikä. Tuo on hullu toi impi pyöriminen. Pitäisikö mun ite kokea tota? No, sinänsä mun tekis mieli zombeilla testaa vaan sitä niinku normi food soldieria. Tuo näyttää kyllä sen verran hullulta toi meininki. Kattokaa taas siinä menee tommonen. Oh, joku 200 sittenkin damage. Jos mä sain se. Mut tota mä en sit saanut. Pirun impit. No on niin ärsyttäviä. Nää tulee olemaan niin ärsyttäviä kuin olleen voi. Se oli siinä, me hävittiin ilmeisesti. Hello. Jollain taas mikki päällä. Okei, paljon tuli massi. 7. Aika paljon tuli massi niinku Super Nationista. Tässä on tää top performance. Sä voit tässä näin tamppaa. This way. Tää on aika hauska. Ja se ei kestä kauan. Okei, mä olin 5. Kyllä, meidän tiimistä. Voisitte sitten olla please hiljaa. Tässä ei ole sitä, että mutee kaikki. Joutuu kaikki yksitellen mutee. Noi. Mennään pelaa zombeilla. Z-Tech Factory. No niin, nyt päästään kunnon mappiin. Ainakin tää näyttää hyvältä. Nyt päästään ilmeisesti pelaa zombeilla. Kyllä! Ja pitäisikö meidän kokeilla tätä impiä? Tää kaikki pelaa tällä näin. Pelataan nyt impillä sitten. Hihaa! Let's do it. Kato, on täällä All-Star. Let's capture. Mitä nää? Mitä näin pystyy menee? Ei mitenkään. Mennään capturoimaan. Capturoimaan vähän pointteja. Katsotaan, jos me voitettais. Tää on kyllä hieno tää jetpack. Tää oli siinä
kolme trailerissa, tai siinä gameplay-trailerissa. Noi. Let's do this! Otappa siitä! Noi. Come on! Kuole! Mä sain se! Mä kuolin saman tien. Aha, siellä oli jossain kämpperi. Tässä on jotenkin tosi vaikea sanoa, niin kuin, kuka sut tappaa ja miten sä niin kuin, otat osumaan. Mitäks mulla on jotenkin äänet hiljaisella tai jotain vastaavaa? Mikä on homman nimi? Uihii! Kohta saadaan hei tilattu siimekin. Oi. Siellä oli Kernel Korn. Kornel Kern. Siihen se menee. Yllättää se! Get wrecked! Ota siitä granaatti! Oi! Tää oli niin OP, kun sä voit vaan stunnaa ton noin tollaan. Ja sitten voit hyppiä tällään näin. Väistellä kaikki luoteen. Onks täällä edes pelaajia? On. Näkyy vaan niin pirun vähän vihollisia. Okei, täällä on tää insinööri kapturumassa. Nice. No ei vitsi, olis pitänyt ottaa se kokonaan loppuun asti. Hoppista. Mennään tonne C:lle. Mennään kattoo, onks siellä vihollisia. Siellä ainakin näkyy vihollisia. Z-Mac ready for deployment. Tuolla on toi noin. Stunnataan se. No ei stunnatakaan, kun ei mulla oo stunneja vielä. Oi. Kuole. Eikä. No, se mä tiedän, että mulla on se siimekki vissiin valmiina. Vai menetänkö mä sen, jos mä kuolen? En menettänyt, okei, nice. Z-Mac ready for deployment. Nice. Ja meillä on supurbineissa, mutta tota, mä en tehnyt yhtään mitään. Mä aion tilata mun Z-Macin. Tilataan se saman tien. Hello! Let's do this! No niin, nyt on kyllä miehinen vehje. Terve! Pa. Eli ei mene mihinkään. Box. Ai, se meni tonne jonnekin teleporttiin. Joku pistää siellä mikki. Kato, siis se on. Noi. Missä on noita plantseja? Haluan rektaa niitä. Siellä. Terve. No, kattokaa nyt, kuin nopeasti toi kuolee. En ollut mitään mahista. Ei oo mitään mahista. Terve. Moi. No. Okei. Okay. Saimme kyllä enemmän tappoa sillä, kun mä kuolin. Nyt kyllä muutetaan saman tien porukka. Ei pysty. Pitää olla tässä näin. Hiljaa, please. Ton mä pistän heti ton. Mä pistän niinku Twitterissä saman tien niille, että pitää lisää toi, että kolmio painolla saa kaikki mutelle. Niin ei häiritse kenenkään pelaamista. Hei, pois sieltä. I see you. Pois. Noi. Oh my god. Hetkone. Toi oma. Joo. Otetaan tää B meille. Ui, sieltä tulee airstrike. Ui, kun mulla on niin vähän healtti. Come on. Missä se on? Tuolla on toi. Ui. Kukkane oli siellä. Noni, saataisko me tää nytte? Ei, kun se on meillä jo. Vähän tämmöltä derppailua. Piu. Mikä tää kaveri on? Mitä tässä tapahtuu? Mitä toi tekee? Siellä meni tommonen robotti vaan. Lähteekö se muka käveleen tosta noin? Mitä tapahtuu? Nyt se kata. Kato, se lähtee käveleen. Kuoleeko asia, jos se ei jää? Hyvä. Tähän otetaan tää kaveri tästä näin. Today is almost ours. Rikotot on sikatata. Mihin se katosi se robotti? En tiedä. Käydään ottaa toi A tosta noin. Kato, siellä on normi P-shooteri. Otappa siitä. Get wrecked. Ooi. Mä tuhosin unkamalla, sillä on ruusu. Pitää muuten testaa seuraavaksi ton ruusu, se on ihan varma. Pystyykö se ne siimekin niinku pistää goatiksi? Ei kai pysty. Z-Mac ready for deployment. Tilataan se Z-Mac tähän näin. Moi. Very nice. Sit mennään. Pam. Siellä. Terve. Box. Mihin sä luulet menemäs? Et mihinkä. Siinä oma. Hyvä. Ja tää on B on meidän. Hyvä. Hyvä homma. Missä on vihollista? Tässä tapahtuu niin paljon kaikkea. Ei pysy mukana. Your Titan is ready. Call it when ready.
Stand by for Titanfall. Okei, mä menetän kyllä tän mun batterin tästä kokonaan. Menee ihan turha. Pitänyt itse kävellä tonne C:lle ja sitten vasta tilata tää näin. Dyn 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 dyn. Op, op. Olis voinut muuten ottaa noita bounteita, noita challengeja, joissa on vähän enemmän expaa tässä näin. Suburbination active. Mitäs tästä vielä äkkiä tonne? Piu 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 piu. Usko ne siihen? Osu, nice. Nice, mä sain sen vielä. Mitäs mä menen tänne? Ui, time travel. Mihin mä joudun? Ui, ui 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 ui. Eikä ole level 3 nyt. Hieno homma, hieno homma. Ui, siinä paha missä mainitaan, siinä paha missä mainitaan. Kuole. Ottaako se vähemmän damakea, kun se on tollain? No, aha, se kuoli ilmeisesti. All stari. All stari. Victory is on the grasp. Nice. Nice, nice, nice. Tässä on niinku kolme kertaa sitten voittanut noin zombit putkeen, jos me voitetaan. Se yksi oli keskinen. Mä en sitä varmaan pistä tähän näin, mutta kummiskin. Kolme kertaa zombit voittanut. Kyllä se taitaa olla se team zombie siltikin vähän niinku OP-empi. Blom, blom, se on normi piisutteri. Ei, se ei osunut toi stunnaus. Ui, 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 ui. Mikä? Paljon sille jäi HP:ta? 4-5. Ei sille paljon jäänyt. Hop, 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 hop. Dyn, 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 dyn. La, la, la. Nyt tulee taas Suburbination. Nice. Uligraguga. Tää taas olla meidän, kyllä. Kyllä, kyllä. Mitkä oli statsit? Ne mä haluun kyllä nähdä. Kyllä mä sain muutaman tapon tässä näin. Mikä XD-tori siellä huutaa? Dyn-dydydydydyy. Paljon tulee massia, paljon tulee massia. 8 tonnia. Tonni paremmin kuin äsken. Okei, missä mä oon? Mikä mä oli? Hope to connect to friends. Ah. Yeah! Mä olin toinen, 12 ja jotain. 12 ja 5, aika hyvin meni. Avataan joku päkki. Finoval character pack. Ei mulle kolikoit tarpeeksi. 75 tonnia, mitä ihme. Nää on hullu hintasiikin nää packit. No, ei se mitään. Mennään pelaa vielä noilla, mikä tää oli, Plantseillä. Frosty Freak olisi taas näin, ja mä tarvitsen valita tän kaktuksen. Katsotaan miten tää toimii noita, ei tää varmaan kauhean hyvin toimi noita Z-mekkejä vastaan, mutta testataan nyt. Miksi tässä pystyy liikkumaan saman tien, kun tästä tulee tää round start? Eikö tää on vähän niinku OP-ta? Control the zones. Mennään heti tohon B:lle. B:lle mennään. No siellähän on heti tää pahamaineen. Mitä siitä? Bam, son! Sä oot nytte koatti. You are going... Ai, se kauaa kyllä ollut siinä. Uikamala, uikamala. No, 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 no. Mitä se tekee? Miksi mä pystyn äsken... Se ei ottanut äsken hittiä ollenkaan. Nope. Älä käy meikäläisen kimppuun. Paljon sillä on healthia? Ei mitä? Niinku musta tuntuu, että mä tein siihen paljon enemmän damakea, kun se teki muhu. En tiedä, miten se sitten sai, mut... Ja zombit vie. Mitä ihmettä? Diidi diidi diidi. Ui, siinä! Okei. Mä en tajua, mitä tässä tapahtuu. Siinä on se siimekki. Kuole! Nyt se meni sitten kuolemaan. Mä näin nyt kaptureen pojat, hei vähän noita pointteja. Ui! Ui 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 ui. Sä et pysty käyttämään mitään apili... Ei kun pystyit ilmeisesti, niin vaan kesti niin kauan. Terve! Haluisitko kuolla, please? Ei, siellä oli mun takana, oli imppi. Tuolla on ihan hauskaa pelata tällä impillä, mutta... Jos ne on sun vihollisia, niin... Oh, yeah. Mua ärsyttää ne niin pirusti. Hei, insinööri. Siitä! Mitä tapahtuu? Se on nyt ihan... Oi, eka tappo ruusulla. Nice! Very nice job! Pystyykö ton muuttaa goatiksi? Ei varmaan. Joo, ei pysty. Dyn dyn dyn. Et sä halunnutkaan. Mä revaivaan sut. Pystyykö tää tekee niinku mitään näille? Terve! Oppista! Mitä sille tapahtuu? Ei mitään. Uikamala, uikamala.
Mennään karkuun niitä. Ne ei pysty vahingoittaa mua ollenkaan, kun mä oon tässä modessa. Ärkänen enigma. Moi. Uikamalla, uikamalla, uikamalla. Tuu tänne näin, mä muutan sut goatik saman tien. En muutakaan, sä oot siinä ihme siimekissä. Uikamalla. Siitä! Ei, se meni huti. Ui, siinä futikka, futikka. Sama joku punaisen kuvion niihin tehty. Missille mä enää. Kokeillaan sitä sitrusta vielä, koska noita on niin paljon noita siimekkejä, niin ei pysty oikein tekemään mitään niille. Tällä ilmeisesti pystyy tekemään jotain niille. Täällä on hirveen kasa HP-täkin. Terve! Kuole! Hei! No veitu tapo! Shattered Vanquish. Terve! Uikamalla, uikamalla, uikamalla. Aloitinko se kuolla? Noi! Mitäköhän tää teki tästä R1? Mä en nyt muista ollenkaan. Ah, oliks tää joku... En minä tiedä mikä se oli. Bye-bye! Kotova tuhosi siimekin! Nice! Nyt mennään tää näin kapturoimaan. Pistää sieli tähän näin. Ei pysty meikäläistä vahingoittamaan. Nohoi! Vanquish trick 3! Nice! 4! Tää on hyvä tää näin. Hyvä pojat. Level 2. Elikkä tää on niin hyvä vastine, että täällä pystyy puolustautumaan tällä näin. Terve! Uikamalla, uikamalla, uikamalla! Tää loppuu suoja. Moi! Ei! Mä sain jotenkin stunnattu tai jotain. Kiva kun ei tiedä niinku mitä tapahtuu mistäkin. Respam now. Näitä on kiva kattoa niinku puolen vuoden päästä. Ei, sä oot ollut niin noobi. Sun pitää tehdä tällä näin ja näin näin, niin sä voitat tulitaistelussa noi zombit. Tää vaan kutittaa vähän kaukaa. Tekee 3 damagea. Huop. Hei, me ollaan pistetty vähän päkkiin noille. Meillä on nyt 2 pointtia, tää on 3 pointtia haluttu, mutta kyllä vielä ton yhden ihan justiinsa. Mennään sitten tähän modeen, niin päästään joskus perille. Elikkä tää oli tää nopeutus. Noi. Ja tällä pystyy sitten R1:llä vähän rektaamaan. Ui, tekikö se edes mitään? Tekikö se mitään? Ui, kamala se meni tohon ihme räjähdysmoodiin. Nope. Nope. Noi. Rektattiin se. Melkein. Noin se kuoli. Shattered Vanquish. Mä voisin mennä tähän modeen, niin mä en ole varmaan niin paljon lämää. Ilmeisesti. Noi. Oliks täällä joku? Ei, onko täällä pakko olla mikit päällä? Missä se on? Please, ole hiljaa. Mä haluan rauhassa pelata, nauttia uudesta pelistä. Terve! Ei, se meni just kuolemaan. Uikamalla, uikamalla, uikamalla. Ghost and Goblin, missile madness. Siimekit vie niin pirusti. Mitä tapahtuu? Mitä tässä? Tässä hataa puita. Pystyykö tuohon väliin menee? Ei pysty. Ei ota damakea siitä. Mennään nyt tappaa noita siimekkejä. Siimekkejä tai täällähän on piru viekö vaikka mitä vihollista. Säsää, siinä. Moi, stunnattiin se. Nice. Ui. You are going to get wrecked. Eikä! Mitä tapahtuu? Ne missille tuli vaan lävitte siitä mun suojasta. Kai sitten loppu se suojakenttä. Respawn now. Hop. Hop. Mennään taas lujaa tonne noin. Moi. Terve! Bam, son! Ei se taas osunut ollenkaan. Aika moni vaihtui näköjään sitruuna. Hyvä idea, hyvä idea. Moi. Kuole. Nice. Nice, nice, nice. Onks täällä enempää vihollisia? Oh. Nope. Nope, nope, nope. No. Tää on nyt hirveä niinku taistelu, että ketä kerkee tossa jonkun stunnausgranaatin tai tommosen vetovoimagranaatin heittää, niin se voittaa tulitaistelu. Nobody panic. I swallowed my watch. Se niellä sen kello. Ui kamala. Zombit kyllä voittaa. Me saatiin pistetty vähän tota vastaan noilla. Seuraavassa jaksossa vois melkein kokeilla noita. Ui mä sain tällä taklausjutulla. Niin vois kokeilla noita vanhoja karaktereitakin jonkun verran. Jonkun verran niitä kokeilla. Näistä tähän näin, kapturen tää näin.
Pois zombien musiikki. Hyvin kamala. Sitä slow... Ei, tuolla menee toi noin toi. Ah, kuoli se. Kuoli se. Mikä se oli se? Se lintu. Uikamala. Level 3, nice. Sieltä tuli. Ei, se kuoli. Vaihtui heti rauhallisiin musiikkeihin. Mennään tänne mähinöimään keskelle. No ei täällä ollut ketään. Omia vaan. Piru viekö. Älä tuu tänne räjä. Aha, peli oli siinä. Katsotaan miten meni. Tää on kyllä mieleen, kun tää loppuu tällään näin, tällään hauskasti. Zombies win. Siis 4 kertaa putkee. Zombit voitti. Ei näin, ei näin, ei näin. Hei! Ei, mä luulin, että mä olin tossa ekana. Se oli joku toinen. Top performance. Wiu. Olin mä 3. meidän tiimistä. No, siinä se ihan ok. 2 KD. 16 ja mikä? 7. Mikä toi all vanquish -7? Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Mun accuracy oli aika mahtava. 40%. Mutta ei kai siinä muuta. Tosiaan, Megali Teri, me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes.